ja tervetuloa taas uuden Golf With Your Friends -pelivideon pariin. Mä en tiedä miksi, mutta te rakastatte näitä videoita, joten me jatketaan näitä niin kauan, kun teitä vielä kiinnostaa. Joten nyt, jos koskaan, kommentti alas, jos olette hypeessa. Veikkauksia, kumpi meistä voittaa tänään. Teemulla on takana todella pitkä striikki voittoja, Majun voittaa. Nimittäin mä haastan Teemun johonkin juttuun, joka pistää sen pasmat ihan sekaisin. Mä kerron siitä lisää myöhemmin tällä videolla, mutta ennen sitä kommenttia alas, jos olette hypeissa, kumpi voittaa, ja jättäkää myös yläpöykkö, jos haluatte näitä lisää. Let's go! Ja nyt, kun mä sanon Teemulle moi, niin se on varmaan hiljaa, tai se huutaa, mutta mä en vastaa takas. Katsotaan. Alright Teemu, ootko sä valmis? Mikä korkka on? Heti asiaan. Milloin se kysyy? Milloin se kysyy, että onks mun kaikki hyvin? Ei! Teiks sä mulle nyt? Mä mietin, että mitä vittua täällä tapahtuu? Varmaan eka kerta, kun mulla on vielä jotain asiaa oikein sulle. Mä vittu kysyn sulta jotain. Noniin. Anteeks, mun oli... Vittu voitit. Mun oli pakko. Mä oon nyt sulatellut viime videosta asti tätä, että nyt sä aloitit vielä. Toimittu toi trouas mut mun gameista pois. Mä hävin tän jakson, mulla on nyt semmonen fiilis. Toivottavasti. Mun tuli nyt paha mieli. Mä en tee tota enää ikinä sulle, tuleeko siitä tämmönen olo? Se on tommonen, se on se tyhjiö, missä sä et miettii, että kuulikohan se mut, oliks mulla boostu toki, onks mun mikki edes päällä? Iso L nyt mulle. Mulla vähän rupes posket punottaa. Mhm, toi on aina, siis tolt musta tuntuu joka kerta, nyt ymmärrän. Sä tiedät. Ymmärrän. Okei, sä kysyit mitä sä avasit. Tätä on kaivattu, miksi me on arvoita. Joo, mä voittaa yhden hörpyn vielä tästä. Mä kysyn semmosen selventävän kysymyksen, onko se 0,25 kokoinen tölkki? Ei, mä voin sanoa ihan suoraan, että 0,3. Okei, se on Coca-Cola. Ei, almost, Pepsi Max. Oi, mä mietin, että olisiko se Pepe Map. Se on se six-pack lähikaupasta, 3,99. Kova. Okei, no mä hävisin sen. Nyt mulla, Teemu, on okay. Sit, mulla on juoma, sä et, jos sä arvaat tän, okay. Mä annan sulle 50 euroa. Okay. 50! Okay. Ja, noin, nyt tuleeko mobiilepeillä mobiilisti? Tulee mobiilepeillä, 50 euroa, jos sä arvaat noin, tämän. Tämä juoma saanko on... Mä kysyn sulta ehkä selventävän kysymyksen yhden tai kaksi, mutta sä voit päättää vastaakseni. Joo, jos sä ole hyvä. Haaste. Joo, tää on tosi vaikea. Ensimmäinen on se, että tiedäks mä tän juoman ylipäätään. Onko tää joku ihan vitu randomi? Mä en oo ikinä kuullutkaan mahdollisesti. Sä et varmaan oo kyllä kuullut. Okei. No toinen, että onko tää joku niinku ulkomaan eksportti vai onko tää joku suomalainen? Tämmönen normi hyllytavara. Joo, hyvä kysymys. Ei oo suomeksi tekstejä takana, eli kyllä, tämä on ulkomailta. No sit, en tiedä, onko tämä nyt huijaamista, mutta onko se energiajuoma, tämmöinen kysymys vielä? On. Jaaha! Hitto, kun mun tekis mieli vielä, kun tämä on niin laaja, tekis mieli kysyä joku, mutta... Tämä on siis jostain syystä niin odotettu ohjelmanumero, että me arvaillaan, mitä me juodaan. Joten tämä nyt viedään... vaan semmosia videoita, tiedäks? Ei edes pelata mitään. Joo, jutellaan laaja. Joo, arvaillaan. No, mikä mulla on nyt mielessä? Viimeinen kysymys, saat olla vastaamatta, mutta onko tämä niinku tiedätkö merkin? Tai tiiäks, et niinku, vai onko tämä joku random merkkikin jopa, tai silleen, että koskiko se mun ekan kysymyksen vastaus sitä, että tiedän, että niinku, onko tämä kuusi makuu vai onko tämä kokonaan tämä merkki joku, mitä mä en luultavasti tiedä. Sä et tiedä okay, merkkiä. Okei. Sanotaan, että tämä on kiva arvata. Tämä on unbranded, mutta sä voit arvotella vaikka makua. No sehän on, mitähän niitä voisi olla, niitä jotain randomeita. Oota, sä muuten leikkelet tämän sit viihdyttäväksi, koska mä oon tosissani, tässä on 50 euroa kyseessä nyt. Joo. Mitä mä olisin nähnyt kaupassa, joka olisi ihan random? Mä en tiedä, onko tätä kaikissa kaupoissa. Se on no myös. Niin, sekin vielä. Niin. Mikä on semmoinen niin kuin viimeisin asia, mitä sä odotat näkevässä energiajuomat tölkissä? Se on tölkki siis, mikä mulla on kädessä. Banaani. Lukitsetko banaani? Vaikka lukitse. Okei. Okay. Ei ollut banaani, mutta olisi voinut olla joku tommonen sekopää. Mikä olisi ollut toinen vaihtoehto? Toinen banaani. Olisi ollut kookos, mutta sit mä mietin, että... Kookos on kyllä jak. Tai joku... Cannabis Energy Drink. Hetkone. Joo, tässä on tämmönen kannabislehden kuva. Oh-oh. Mä lähdetään katsoa täältä takaa. Mä sain tän siis lahjoituksena, mutta täällä ei kyllä oo mitään kannabikseen viittaa, vaan tässä on vaan tää kuva. Tää on tämmönen, minkä 15-vuotias spottaa. Tämmönen kovisjuoma. Joo, sä spottaa tän virosta. Oot silleen uhiuumaa, tollaista ei oo Suomessa. Sit, joo, sit pärisee ihan pikkasen, kun juot sitä. Ja ei muuten maistu yhtään miltään muulta kuin perus ES-pohjaiselta energiajuomat. Joten, joo. No. No mut kiva. Ei se vähän mitään. Saisit voinut 50 voittaa, mutta mulla on uusi haaste tähän, uusi twisti. Oho, tää on siis rata, missä reijälle on aina kaksi reittiä. Kumpi on parempi, kumpi on huonompi,
se selviää tässä. Eli vaihtoehtoja on, mutta jokaisesta holarimolarista, mitä sä Teemu saat tämän pelin aikana, saat 2 euroa. Eli jos saat 10 holaria, ai oikein. Joo, mä laitan sulle 2 euroa. Betit on suuret. No niin! Vittu, tämmösiä jaksoja enemmän. Okei, eli raha on jaossa. Good luck! Meillä on tää 18... Voi kertoa, tää on joku impossible hole. Mä en oo tätä testannut. Testannut tätä karttaa, mutta tää näytti hauskalta, kun jokaiselle reijalle on 2 reittiä. Me tullaan todennäköisesti tekemään eri päätöksiä, jotka voi kostautua. Et vetä nyt! Wow. Ai vittu. Et sä just vetänyt. Mun olisi pitänyt disabloida Freecam tästä kartasta, koska... En vetänyt Freecamilla edes. Mut sitä voisi myös käyttää, tuli vaan mieleen. Mutta onneksi olkoon, olette tiedot 2 euroa. No niin. Isoin tuntipalkka, mitä me ollaan elämässä ollut. Let's go. Herra jumala. Tästä on varmaan millä pullalla? Oi. Siinä olisi voinut olla. Tuossa on toi kuoppa tuolla, niin ei tarvi olla ihan... Joo, se oli lähellä. Tämä olisi voinut olla. Oho. Tämä olisi ehkä harmittanut enemmän, jos olisi mennyt tähän tälle. Niin, no mutta hei, mä ajattelin, että tämä haaste on myös hyvä siinä, että mä voin vähän heittää sua tänne, että sulla tulee ekstra paineet, ja mä yritän sillä no voittaa. Niin. Mä sanon, mä oon ihan rehellinen. Voi kertoa, mua oikeasti kuumottaa. Juu. Mä oon niinku hirveet paineet. Okei, toi ei toiminut yhtään. Aika, mä katon. Ei riitä vauhti, ei valitettavasti riitä. Se oli lähellä. Olisi voinut olla. Kaksarilla, okei. No. Sä johdat mua 1 taas. Niin täytyy pitää mielessä se, että niin. Tässä on tää kokonaistuloskin vielä. Kyllä. Mä unohdin sen jo meinaa ihan kokonaan, mä rupesin keskittyä tohon vaan. Joo, mä olin vielä reilu, mä sanoin sulle heti, että tämä on se syy, miksi minä... Kyllä. Koska se on, sä olisit ehkä unohtanut sen. Ei jumankauta, miten mä voin... Kun luikisti pomppas tosta. Siis mua jännittää nyt sun puolesta niin paljon, että tähän vaikuttaa vaan muhun negatiivisesti. Okei. Okay. Just, täällä on maailman pienin tää kuoppa. Aivan. Yes, 4. Noin. 3. Se auttaa taas etu. Oh my god. One underbar. Joo. Sä johdat jo 2. Sä et tiedäkään kuin vähän rahaa mulla, että millainen motivaattori toi sun 2 euroa haaste on. Okei. 50 meni sivusuun, mutta... Voin kertoa, että mä en noihin portteihin luota pätkääkään. Älä mee. Mä tuun täältä vasemmalle. Siis se tekee sen, mitä se kusipää aasi teki meille. Joo. Se oli, älä muistuta sitä aasista. Joo, nää kynätkään kyllä auta asiaa yhtään. Ai. Perse. Jep. No niin. Ui. Mitä menit läpi sitten? Mä pääsin, mut mulla on jo 3 takana. Oho. Mullakin on 3 takana. No joo, sä pääset 4. Joo. Mut hei, 1 holari on jo alla. On, se on 2 euroa, se on... Mä en sano 2 ES, mutta kyllä nyt herran vuonna 2022, niin se on just 1 ehkä. Sepä. Euro 65 taitaa maksaa tossa mun K-kaupassa. Oho. Mm-hmm. Mietit sitä. Se on kyllä kallistunut. Mä muistan, että se oli 79 senttiä silloin, kun mä olin nuori 15 vuotta sitten. Mutta se on K-kauppa, se on vaan K-market. Se on pieni kauppa, joo. Mut oot sä, jengi on puhunut siitä reseptierosta. Mä en oo maistanut itse siis. En, siis mä ostin juuri tämän takia. Joo. Okei, okay, no. Niin mä en tiedä, oliko siellä sitten vanhaa ajassa tai jotain, koska ne siis hävisi kaupasta hetkeksi. Ja sitten tuli takas, mä ajattelin, että onko tää nyt se resepti juttu. Ostin täysin saman makuinen, niin ne oli ehkä niitä vanhoja vielä. Okei. Okay. Tai sitten mä en vaan maista. Vähemmän sokeria, enemmän makeutusaineita ilmeisesti, näin mä olen ymmärtänyt. Okei. Okay. Se varmaan on sen takia, että hinta pysyisi alhaalla, koska mitä vähemmän sokeria, sitä vähemmän joutuu maksaa veroa. Aivan. Tai jotain tuommoista. Kirottu seinä, mutta Tässä oli holari-chanssi kyllä. Niin oli. Ois ollut 2-chanssi. Mä tyrin taas. No. Mä en voi uskoa tätä oikeesti. Mä oon ollut hereillä geometrian tunneilla, kun osuu nää kulmat aika hyvin, kun tähtäilee tuolta nurkan takaa. Siis olisikohan tähän peliin jotain koodeja? Vähän niinku kasipallossa on niitä poweruppeja, missä sä näet, mihin se pallo menee silleen. Salee. Ei onks meillä hyppy päällä muuten? Ei saa. On muuten päällä. No on ihan kokonaan. 1 hyppy on. Tää. Mä unohdin ihan kokonaan. No niin, oisit sanonut. No oisin vaan ite muistanut. Mun rahat. Tajusin juuri. Et. Yeah! Menitkö holarilla? Menin. Come on, brah. Menin. Ikävä. 4. Ei tää voi olla totta. Yhtä monta kuin saat euroja mulle velkaa tällä hetkellä. Jep.
Okei. Okay. Pomppaiskohan tuosta? Kokeillaan. Lähdäkö yrittää? Ei. Ammu kovaa ja sit ehkä onnistuu, en tiedä. En kyllä vitsi kauhean kovaa, kun... Joo, ei mitään chanssia. Mut tosta ehkä voi muuten kimmottaa tosta laatikosta sen polaritchanssin muuta. Totta. Hyvästi. Mä yritän täällä jotain ihan mahdottomia skippejä, koska joo, mä oon nyt jo menettänyt toivoni tässä vaiheessa. Mä en voi ymmärtää, miten tää menee näin huonosti mulla tämä. Montako voittoa sun nyt on alla? Mä oon ihan pihalla. Liian monta. Tosi joku monta. Viisi ainakin tyyliin. Epäluonnollisen monta. Joo, ei tää ole enää normaali. Kuudella? Ei mitenkään. Ei, kato, kun mä en pääse tästä. Se löytyy. Löytyykö se? Hetkoneen ja... Norsuluun rannikkoko löytynyt? Tästä pitää, hetkinen. Tästä pitää lyödä. Oh my god, se puu pelasti sut just. Se saakelin puu pelasti sut. Eihän normi pelissä pysty noiden lautojen päälle jäämään. Siitähän se kyllä resettaa yleensä. Joo, ei mun mielestä. No mut hei, 7 vaan. Oh. 7. Okay. Mut me ollaan molemmat silti vihreällä, eli meillä on mennyt tää rata poikkeuksellisen hyvin. Hyppääkö tosta? Ei kyllä ehkä ihan noin sairasta ei hyppää. Ei se me. Kuulosi. Perse. Se oli yrkkänä ihan hyvä. Ei oo. Totta, mä taas löräytin. Ai, ja 3. Meneekö? No meneehän se. Mä oon oikeesti loppu tähän videopeliin. Miten? Mä en siis tiedä. Mitä on tapahtunut? Mulla mitä on siis tapahtunut? Joku, mä oon niinku sisältä automaattisesti kiehun, kun mä avaan tämän pelin. Joo. Mä en löydä semmoista niinku viileyttä. Oh no, nyt on vaan ja ainoastaan huonoja vaihtiksi. Nyt on vaan ja ainoastaan huonoja vaihtiksi. Joo, ja hostilla noin. Joo, menit kaikista läpi vittu mun runssa. Kyllä. Nyt pitäis mennä 2. Melkein holari vai? Älä sano. Ei oo totta! Melkein vittu. Miten mä en niinku pääse noihin reikiin ikinä edes 2? Mikä farsi oikeesti. Niin se, et ottaa huomioon, että mulla kussun nää holarit kyllä, mutta aika hyvin menee. Hei. Nyt on holari chanssi. Nyt niin on Teemu. Mut onko skippi holari muuten? Ei! Älä mesne taas. Älä viitti, mulla ois voinut olla holari, mutta... Kato! Ei, oliks se vielä eka lyönti? Oli, se toi aita löi mut takaisin tänne. Kato mihin mä jäin. Käytännössä. Mä oisin voinut saada holarin. Joo, tosta alkoi jo se kuoppa. Pieni tuulenvire. Mä lopetan tää peli. Ei me itse asiassa enää jatketakaan tätä kaikkien rakastamaa sarjaa. Tuulitunneli. Kumpaa menis? Jappa, kuulin tänne. Mä katon täältä ennen kuin mä menen. Ei. Älä mene alas, älä mene. Mut eikö se tuuli estä sen, että sä... Mikä tuuli? Et sä näet, tossa on tommonen tuulitsone. Joo. Mun mielestä se on joku tuuli. Mä menin täältä ylhäältä vaan. Mä varmaan menen sinne sit. Niin, että se pompauttaa sieltä takaisin. Mä luulen, että se tuo sut takaisin, joo. Albatross, vihdoin ja viimein. Noniin, vaan 10. Okei, missä? Nyt on pakko kattoo Freakeri. Niin on. Tää on holari muuta. Jos tohon jäis, pystyyks tohon jäädä? Se ois aika kova, mä katon. Mä pääsin nyt tähän. Oh. Joo, tää boostaa sua. Oh. Mulla on Freakeri. Holari, molari. Ja se... mä vittu on päässyt puoleen väliin tätä mäkiä, kun yritin. Se boostas mua, se työns mut siellä. Ei siis, kun mä... Tää ylämäki. Niin, kun mä en uskaltanut mennä teklien kovaa. No, ois vaan pitänyt olla rohkeli. Ei sulla mitään. Oisko mennyt holari? Olis. Toivisi, että mennyt. Väkisin. No kyllä voi niinkin varmasti käydä ihmisen tuurilla, että menee vähän huti. Totta, tämän pelin fysiikat, ne on mysteeri. Niin, kyllä. Okei, mä sain yhden kiinni. Positive vibes. Missä hemmetissä se nyt on? Okay, eli mahdoton holari. Molemmat on ihan samanlaisia. Okay. No, täällä vielä pyörii. Wow. Nää fysiikat kusee mua taas silmään. Mä oon täällä bases taas. Ei! Mä oon tiltissä tyyli. Persee suti. Mä oon tiltissä. Ui! Hohoho! Kaksarilla sisään. Kolmarilla. Ei ku kolmarilla itekin. Joo, väärä hälytys. No niin. Joo, mä unohdin jo sen. Mä meinasin oikeesti jo onnitella ja sanoin, että se oli ihan hyvä suori. Ei, älä ota takas, takas. Joo, otan takas. Tää on niinku hyppyri. Ei, hyvästi. Missä se on se? Lopet!
Mä vedin täysiä. Ei riittänyt. Ai se on tuo vasemmalla. Sä osasit lähteä oikeaan suuntaan. No. Ei, tää on hyvästi. Miten tää pitäis... Joo, tästä tulee molemmille 14. Mä vielä laskin sitä rajaa. Se on 10 nyt vaan se strokes-raja. Hei, mä pääsin toiselle. Jee. Yeah. Miten kova mä äsken löin? Oikeasti anna mun vittu kaikki kestää. Neljäs jo lyöty. Missä sulla mennään? Kolmonen vasta. Sä otat ihan iisisti siis. No kun mulla on kaikki syy mennä tähän, tähän suoraan. Mutta kun mä en kuollakseni tiedä millä... Mene, pysy. Kiitos. Pääsisikö tästä full powerilla tonne päälle? Ei pääse. Eikö pääse? En mä usko. No mennään tohon seuraavaan iisisti sitten. No, mulla on 7 alla. Mulla on 6. Vittu kun mä en muista millä powerilla mä menin tohon. No niin, ainakaan tolla. Mä löysin mun sweet spoti. Mikä se on? En löytänytkään sweet spotti muuttu tässä viimeisessä näköjään. Mulla on jo 9. Et sä oikeesti. 8. Elä ja 2. 9. Ei jo! Yli. Joo, hyvästi. 10. Straight out. 10. Tuleeko siitä sit 12 vai 14? 12. Okei. Okay. Joo, ei voi olla totta. No mut 11 vielä voi vedä holarilla ei, ja mä kusen ei, kokonaan. Ei voi. Tää on holarimappi, Teemu. Mikä olee? Millä poverta sä vedit? Kerro mulle. Mä en muista. Ei ollut täysin ainakaan. Ei ollut ainakaan täysin. Ei! Hitto, tää on pilalla. Tää on persi. Tää oli tässä. Niin. Viimeistään mun kohdalla. Tää on se, missä sä nyt voit hei kuule palautua. En mä pysty palautua. Et niin, koska tätä ei pelasta edes. Joo. Oot sä siellä jo? Oon. Sä kyllä opit niistä virheistä ja mä en vaan opi. Mä toistan sen saman virheen 1000 kertaa. Sellaista se on. Millä forcella tässä pitäis mennä? Niinku... Ei nyt kahdella pakko saada et. Noni, hyvä. No vielä saa yhdellä. On. Mä en jaksa mää. Mä oon tiltis. Sä saat ne sun 4 euroa vaan, jos mä voitan. Oho! Tässä oli tämmönen pienellä prääkkillä. Nyt unohdit sanoa. Joo, sori se jäi. Okei, kumpi on huonompi reitti? Mä menin tästä pomppulla yli. Joo, mä menin näköjään sittenkin vasemmalle. Yltääkö pomppu tonne päälle? Ei yllä, ei mitenkään. Okay. Sä et saa tarpeeksi momentumia. Mä menin ihan tänne alkuun takas. Älä nyt mene alas. Perse. Mulla ei enää mitään sanottavaa. Tää on ohi. Älä nyt mene takas alas! Sama olis. Käy. En todellakaan. Mutta mä pääsin aika pitkälle jo. Okei. Okay. Missähän se maali on? Se on varmaan... Oh! Jos saisit nähnyt ton! Pääsit sä sinne? Pääsin ja kun vittu tietäsit miten! Ei voi olla. Siis mä olin tuolla ylhäältä muurin takaa. Mä vaan ammuin täysin sinne vitun tuulimyllyn sisään. Ja se pomppasi sieltä sisältä jotenkin ton muurin yli tänne keskellä tonne reikään. Teemu, mä en voi uskoa tätä. 5979, siis 20 erolla. Okei, okay. Hei. Pitäisikö toi tähti siirtyy mulle tosta sun kuva edes? Melkein pitäis. No. Hei, onneksi olkoon. Mä laitan sulle 4 euroa tulemaan noista holarin molareista. Ja ei nää customit oo mun juttu. Teemu, mä haluun rikkoa tän sun striikin. Me mennään se Worms-kartta ensi kerran. Ei. Me mennään se Worms-kartta. Worms-kartta niillä vitun tammenterhoilla. Kyllä, tajuu vaikka tammenterhoilla ja jetpackillä. Me mennään se saakeli Worms-kartta ensi kerran. Meidän on pakko. Mä en pääse pois tästä mun slumpista. Tää on siis, mä oon jossain... Ihan mitä vaan. Jossain paikassa, missä ei näy valo. Hei, mä oon kyydissä, sä oot kuski. Kiitos. Muistakaa katsoa Teemu kaikki kanavat videon kuvauksesta löytyy. Descriptionista, mahtavaa. Instagram @liedonhurja, menkää seuraamaan. Jumalan kautta, jos te ette seuraa, niin... Ja oikeesti, mä venaan niin kovaa teitä kaikkia sinne seuraamaan, kiitos. Nyt kande oikeesti mennä. Hyvä. Menkää nyt vaikka onnittelemaan tästä striikistä. Noniin, loistava. Hei, kiitos Teemu.
Kiitos, hei hei. Ensi kertaa. We'll be right back.